Suomen Cup alkaa ja Forssan pallo saadaan vastassa vieras Kaukalossa. Millä mieli sinne? No, hyvillä mieli. Pitkästä aikaa pelejä, missä panostaa. Ei se vielä sarjapeli ole, mutta hieno päästä pelaa Suomen Cupiin. Sitten on jo aika monta kuukautta, jos ollaan oltu kunnolla tottunut. No sulle toinen ottelu lohipaidassa luvassa. Otetaan toi ensimmäinen käsittely. Tosiaan tulta viime viikolla vastassa 4-2 voitto siitä. Millainen peli se oli ja millaista oli tulla tähän joukkueeseen sisään taas kesän jälkeen? No ihan hyvä peli oli, että nousi johtajana meiltä. Oli se eka erä oli vähän vaikea tekemistä. Kyllä me siinä oltiin välipurjassa, mutta pystyttiin sitten semmoisella keskinkertaisellakin pelillä kääntämään ottelu voitoksi, niin se on aina tärkeää. No huomiseen tosiaan, niin minkälaisia juttuja pitää tehdä huomenna hyvin, että tulos on positiivinen? Kyllä meidän pitää lähteä siitä viisikkopuolesta koko ajan. Kaikki on mukana siinä, ettei aina siinä tutopelissä semmoista, että aina yksi tekijä, joku katsoo ja nyt meidän pitää päästä kaikkien viiden mukaan siihen viisikkopeliin ja kovaa luistelupeliin. No mitä voidaan odottaa Rolle Laaksolta? Toivon mukaan ainakin fyysistä ja vauhdikas peli. Ja toivon mukaan varmaan jossain vaiheessa rupisee muutama piste. Kiitos champion. Kiitos.